Morjesta. Testataanpa nyt tämmöstä hiilosgrillimakkaraa, juustoversiota. En ole aikaisemmin tätä tämmöstä syönyt, että yleensä tulee grilleiltua tätä perinteistä näistä niin sanotusta normimakkaroista, että huomasin vaan tuossa justi, että tässä perinteisessä on lihapitoisuus 43% ja tässä juustoversiossa se oli 19. Minäkin luulin, kun ostin tämän näin, niin luulin, että se on sama kuin tämä, mutta että siinä on vain juusto tuossa lisänä, että pikkusen nyt oli pettymys. En tiedä sitten, minkälaista tuo sitten lienee on, että Janneli ja tuon näköistä makkaraa, että enpä tiedä, mutta aika se tuon paketin ja laittelee tuonne rillinne, niin jatketaanpa sitten. No niin, makkarat on nyt siellä grilliin laitettu ja annetaan paistua niitte siinä. Laitetaan tuosta luukku kiinni noin. Tuommoinen sähkögrilli Luciferin on, että silloin tällöin tulee grilleiltua makkaraa. Että testataanpa nyt tässä, tai odotetaan, että nuo paistuu tuolla nuo makkarat, niin päästään testailemaan. Tai eipä siinä. Jatketaan taas tuossa jonkin ajan päästä. No niin, nyt on kulunut semmonen, mitäs tässä on mennyt, 25 minuuttia suunnilleen ollut tuolla, että makkarat välillä käänsin niitä tuolla ja näin, niin ruvetaanpa siitä katsomaan. Otetaan tuosta tuo auki, noin. Ihan hyvän näköisiä, ne on vähän on tolleen ratkenut tuo kuori, vaan sehän on ihan hyvää hommaa. Varmaan vissiin ihan hyvin kuitenkin paistunut, on vähän tuo valo huono tässä, mutta ja siinä otetaanpa tuosta heti tuo vaikka laitetaan tuonne. Ja nyt samoin tein. No tuosta vaikka tuo toinen kans tuohon, niin noin. Teetään nuo vielä vähäksi aikaa tuonne, niin semmoista. No niin, taas jatkuu. Leikkasin tuossa tuon toisen makkaran valmiiksi, että on helpompi maistella sitten ja kuvata tuossa, mutta laitetaanpa tuosta ensin. Tuohon pannaan ketsuppia vähän tätä Felixiä siihen. Sitten otetaan tuosta sinappi. Tämmöstä nyt tällä kertaa. Oliko tämä mitä tämä nyt olikaan sitten. Lidli-sinappia näyttää olevan. Lidlistä ostettua. No, otetaanpa sitä tuohon. Noin. No ja sitten tätä. No tätäkin tuohon. Tämä on tosi hyvä. Hyvä kastike. Mukava. Antaa mukavasti potkua. No sitäkin tuo. Tämä on melkein niin hyvä, että sitä voi laittaa mihin vaan. Melkein mihin vaan tätä. No semmonen annos nyt olisi ja mennäpä tuonne pöydän ääreen maistele. Jatketaan sieltä. No niin, nyt ollaankin täällä
tutun ruskean pöydän ääressä ja aloitetaan testailu. Otetaan tuosta vaikka tuo päätypala heti. Otetaan ihan tällä ilman mitään. Mitä mausteita. Joo. No en tiedä. Vähän on sama maku. Sama maku on kuin tuota siinä perinteisessä hiilosmakkarassa, mutta tämä on pehmeämpi tuo massa tuossa, että onpa tuosta vähän sinappia siihen ja vielä nyt ketsuppiakin pikkusen. Joo, jos ehkä on pikkusen kauemmin aikaa, no. Mä asen tuolla se pari makkaraa vielä tuolla, että otetaanpa tähän palaseen tätä sriraatsaa ja on vähän sinappiakin siinä. Joo. Kyllä. On ihan kohtuu hyvä makkarahan tuo on, että mutta ei ole minun mielestä ei vejä vertoja sille perinteiselle hiilosmakkaralle, että mutta tässä olikin lihapitoisuus, oli jo tässä 19 ja no perinteisessä oliko se 43, että huomaa kyllä tuossa. Mutta tässä on muuten tämmönen tuota, kattokaapa, nyt on 30. päivä maaliskuuta. Niin tässä maitopurkissa on parasta ennen päivää vasta 14.4. Tämä on eilen ostettu kaupasta. Juusto, portin kevyt maitoa. Tämä on ainakin täällä Oulun seuvulla näyttää olevan, niin Halapahallehi on tullut tätä. Näittehän normaalisti on, niin jos valion maitoakin on, niin eihän niissä ole näin pitkiä nuo. Tässäkin niin 2 viikkoa. Eikä ihan samanlaista maitoa. Ihan normi, kevyt maito. Kevyt maito tuommoinen. Tästä tulee melkein tuosta lehmästä mieleen, joka oli aikanaan joskus 25 vuotta sitten, muistan kun oli maitopurkkeja, niin niissäkin oli lehmän kuva. Se oli semmoinen piirretty lehmän kuva, mutta semmoinen, oliko näitäkin maatilaa, mitä siinä oli taustalla. Tästä tulee vähän niin kuin lapsuusmieli. Mutta eipä siinä. Tämmöinen makkaratesti tässä nyt tuli tehtyä. Sen verran vielä, mutta itse asiassa tässä ei kyllä kovin paljon ole maistu se juusto, että aika heikko. Heikko siinä mielessä, että ei kyllä. En tiedä. Ei välttämättä toista kertaa tule ostettua tätä, että mulla vielä toinen pakettikin tuolla on. Ostin silloin 2 pakettia tätä. Oli joku vajaa pari euroa, oli yksi paketti aina. Ostin testimielessä tosiaan, mutta en tiedä, olisinko ostanut, jos olisin siellä kaupassa huomannut sen lihapitoisuus, että tässä on yli puolet vähemmän lihapitoisuus kuin normi hiilosmakkarissa. Tai eipä siinä. Niin joo, täytyy vielä sen verran tässä sanoa, että tai kiittää Fast Food Man kanavaa tilauksesta. Oli tilannut tämän minun aloittelevan kanavahomma ja näin. Ja voin kyllä suositella, kattokaa teki sieltä videoita. Fast Food Man, sieltä löytyy tämä Heppu tekee tämmöisiä sapuskavideoita ja joskus aikaisemmin tehnyt semmoisia jonkunlaisia mättövideoitakin ja näin, että syö vähän isompiakin satseja ja tällä samalla henkilöllä on sitten myös semmoinenkin kanava kuin Monsteri TV. Siellä on kaiken näköistä kannanottoa sun muuta näihin
eri asioihin, yhteiskunnallisiin asioihin ja kaiken näköisiä semmoisia. Ja on hänellä muitakin kanavia sitten on, mutta niistä löytyy esittelyä ja tietoa sieltä tämän Monsteri TV:n kanavalta. Ja Monsteri Ukkohan se on tuota, joka niitä kanavia sitten pitää. Mutta eipä siinä sen kummempia taas tällä kertaa. Mä jatkan syömistä tässä ja laitan tässä kohtapuolin tämän videon tulemaan, niin näette tämmöisenkin. Vähän pitkä tästä kyllä tuli, 10, melkein 11 minuuttia, mutta eipä siinä taas sen kummempia. Ei muuta kuin palataan taas ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro!